pyöri. No niin, tässä on matskua tästä minun Joensuun reissusta, Pohjois-Karjalan reissusta. Tuli joulua tänne viettämään ja tapaamaan ystäviä ja sukulaisia. Eli olkaa hyvä, nauttikaa. Kesää kohti. Tarjolla tänään Hassisen kone. Jep, nyt ollaan tullut tänne Ilosaareen ja Ilosaari on legendaarinen paikka. Täältä on lähtenyt aikanaan se Ilosaari-rokki. Kasvoi sen verran isoksi, että sitten muutettiin tuonne vähän matkan päähän. Ja oikein pirteä, virkeä ilma on täällä nyt menossa. Ensimmäistä siis ollaan ja uusi vuosikymmenen on pyörähtänyt käyntiin. Tämmöstä. No niin, ja nyt ollaan tässä Joensuun kaupungintalolla. Samassa rakennuksessa on Joensuun kaupunginteatteri. Tää on suunnitellut sama kaveri kuin Helsingin rautatieasema, eli Eliel Saarinen, ja valmistunut vuonna 1914. Kärsinyt suuren tulipalon vuonna 1966. Ja tää on varmasti niitä postikorttikuvia, oikeita monumentteja täällä Joensuussa tunnettuja kohteita, mistä tämän kaupungin tunnistaa. Ja tällaisessa ympäristössä tämä on. Joo, tosi nättiä. Joensuun taitokortteli. Täällä on paljon ja paljon jonkin verran näitä käsityöliikkeitä. Ja täällä on tosi nätit maisemat näin talvisaikaa illalla, että näyttää oikein semmoiselta satumaiselta. Joensuun evankelis-luterilainen kirkko, ja tää on jännän näköinen, just vähän tommonen niin kuin goottilastyylinen kirkko, aavemainen, ja tosi hyvälle näyttää tämmöisenä talvisena iltana. Ja ei muuten hopealle jää toi Joensuun kansalaisopistokaan tuossa vierellä. Noin. Nyt tuli nimittäin nätti kuva tuossa. Joensuu tarjoaa tämmöisiä mukavia, upeita ulkoilu- ja retkeilypaikkoja, minne voi tulla virkistäytymään ja olemaan tämmössä ulkoilmassa. Nyt ollaan tultu noin 6 kilometriä tuolta keskustasta paikkaa nimeltä Utra, ja ollaan Utran saaressa. Ja tää on kiva paikka. Täällä on muun muassa tämmösiä nuotiokatouksia. Tänne voi tulla paistelemaan makkaraa ja grillailemaan. Ja nauttia sitten samalla näistä upeimmista jokimaisemista. Makkarat vaan puuttuu. Damn good coffee. Eli hyvät sumpit, niin kuin täällä sanotaan. Nyt ollaan tullut tänne kauppakeskus Isoon myyhyn, ja tää on keskellä kaupunkia tämmönen kaupunkilaisten kohtaamispaikka. Monipuolisia liikkeitä, kahvipaikkaa, ruokapaikkaa. No niin, ja nyt on tultu katsomaan meininkiä tänne yläkertaan, ja paljon on näitä joulujälkeisiä alennusmyyntejä menossa täällä. Tässä näyttäisi olevan uusi tommonen aasialainen ruokapaikka. Näyttää muuten aika hyvälle. Miten se on, kameramies? Maistuisko? No mikä juttu? Joensuu ja Joensuun musiikkiskene. Joensuu on tunnettu hyvistä muusikoista ja bändeistä, ja
tunnetumpia on varmaan Hassisen kone Neljä ruusua ja Stellan kautta Eläkeläisiä. Nyt ollaan Joensuun Rantakylässä ja täällä on yksi tämmönen Joensuun treenikämpistä. Mennään katsomaan, miltä tämmönen treenikämppä näyttää ja kuulostaa. Jos tässä pysyy pystyssä, tämmöseltä näyttää ja kuulostaa. Ja siinä onkin itse maestro, Jarkko Svenski, Joensuu Hatfield. Hello. Morjesta. Moi. Vieläkö se Jarkko 80-90-luku lähtee? Miten se lähtee? Kyllä se menee. Hyvä. Näin. Noniin, hit it man, anna mennä. Kyllä lähtee! Tämä on aina ollut sanottava loppuun. Yes. Sehän kuulosti hyvälle, Down to the Memory Lane. Hei, onko sulla tällä hetkellä jotain? Ootko sä työskennellyt jonkun parissa? Onko sulla tämmöinen? Kuuntelisi.